Mari-Leena Talvitie, miksi lähdit mukaan politiikkaan? No, mä olen tausta harrastajajärjestöissä, partiossa, liikuntajutuissa, oppilaskunnassa ja sitä kautta ja oikeastaan sitten myöskin yrittäjäperheen tyttärenä niin yhteisten asioiden hoitaminen on ollut tärkeää ja vastuunkanto ja tulevaisuuden rakentaminen on kiinnostanut pienestä asti. Olet ympäristötekniikan diplomi-insinööri ja toimit tällä hetkellä Oulun kaupunginvaltuuston puheenjohtajana. Mitkä ovat Oulun seudun merkittävimmät kehityshankkeet lähivuosina? No, me ollaan tehty pari vuotta sitten Uusi Oulu, 5 kunnan iso yhdistyminen ja siltä pohjalta ajateltiin, että millä eväillä me oikeastaan pystytään paremmin rakentamaan tulevaisuutta kääntämällä katseet elinvoimaiseen pohjoiseen ja luomalla kestävää kasvua ja huolehtimalla meidän kilpailukyvystä ja sitten tästä meidän erityisestä vahvuudesta, nuoresta ikärakenteesta ja korkeasta osaamisesta. Biotaloudesta ja cleantechistä on pitkään kaavailtu Suomelle suuria tulevaisuuden kasvualoja. Millä tavalla lunastaisit tälle alalle kohdistuvat suuret lupaukset? No, ne luonnonvarat, mitkä meillä Suomessa on, erityisesti Pohjois-Suomessa, niin niiden korkean jalostusasteen nostaminen, meidän kilpailukykytekijöistä huolehtiminen ja sitten meidän korkean osaamisen yhdistäminen näihin asioihin, niin sillä me pystytään varmistamaan, että Suomessa on edelleen niin sanotusti Euroopan aivot. Millä tavalla Suomesta on mahdollista tehdä suunnitelmien mukaisesti johtava luonnonvarojen hyväksikäyttäjä kestävällä tavalla vuoteen 2050 mennessä? No, tuo äsken, mitä sanoin, niin se on tavallaan se pohja. Ja sitten niitä ratkaisuja, mitä me tehdään, niin meillä pitää olla poliittisesti sellaisia polkuja, jotka on ennakoitavissa meidän energiatuotannossa. Ja monessa Mitkä muussa. Energiatuotantomuodot ovat mielestäsi kestäviä? No, pitää olla monipuolisesti energiatuotanto, meidän omavaraisuusaste ja meidän huoltovarmuus on oltava korkealla tasolla, on uusiutuvaa. Onko turve esimerkiksi uusiutuvaa? No, se on hitaasti uusiutuvaa, mutta pitää olla uusiutuvaa energiaa, vesivoimaa, aurinkoa, tuulivoimaa ja sitten turvetta ja sitten toivottavasti myöskin bioenergiapuoli ihan lähtien. Niin käyttäisit näitä kaikkia? Metsästä ja langasta ja siitä liittyen innovaatioita. Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirissä tehtiin joitakin aikoja sitten päätös jättää kilpailuttamatta ensihoidon kuljetuspalveluja. Tässä keskusta oli ilmeisesti ratkaisevassa roolissa siinä mielessä, että tähän kilpailutukseen ei lähdetty, vaikka valtakunnallisella tasolla ollaankin puhuttu myönteiseen sävyyn näistä kilpailutuksista. Mitä ajattelet tästä? Onko kokoomus ainoa, joka ajaa yksityisen ja julkisen sektorin yhteistyötä? No, yhteistyötä ja sitten niin, että olisi tärkeää, että pystytään myöskin katsomaan se yritysvaikutusten arviointi. Ja tämä päätös oli sellainen, että se kismitti varmaan monta päättäjää sen jälkeen, että yrittäjät, erityisesti pienyrittäjät, niin sivuutettiin. Entä sote-palvelut? Sepän keskus sai lähtöpassit myös. Olisi tärkeää, että se kumppanuus, mikä julkisen sektorin ja yksityisen välillä on, niin se on pitkäjänteistä ja monipuolista. Tähän loppuun 10 sekuntia aikaa muodostaa Suomelle hallitus. Ole hyvä. Otetaan tuosta kolmikkoja. Kiitos haastattelusta. Ja jatketaan jouhevasti eteenpäin yliopistolehtoriin Leena Tahkokallion. Hyvät ystävät, hyvät ihmiset, varhaiskasvatus ehkäisee tehokkaasti syrjäytymistä, mutta vain silloin, kun se on laadukasta. Laadukkaan varhaiskasvatuksen vaikutus näkyy läpi peruskouluvuosien. Näin toteaa professori Kati Silva. Varhaiskasvatuksella on siis pitkät jäljet. Uuden varhaiskasvatuslain mukaan varhaiskasvatuksella tarkoitetaan lapsen suunnitelmallista ja tavoitteellista kasvatuksen, opetuksen ja hoidon muodostamaa kokonaisuutta, jossa painottuu erityisesti pedagogiikka. Varhaiskasvatuksessa on kysymys ryhmäkasvatuksesta, jossa sovitetaan yhteen yksilöllisiä tarpeita ja lapsiryhmän tarpeita. Tämä edellyttää työntekijöiltä hyvää lapsituntemusta ja pedagogista osaamista. Lapsen näkökulmasta pysyvyys ja jatkuvuus ovat laadukkaan varhaiskasvatuksen takeita.
Tämä tarkoittaa sekä pysyviä aikuisia että pysyviä lapsikavereita, eli pysyvää ryhmää. Pysyvät aikuiset ovat tärkeitä, jotta lasten ja aikuisten välille syntyisi läheinen suhde ja aikuisilla olisi riittävää hyvä lapsituntemus kyetäkseen vastaamaan lasten monenlaisiin tarpeisiin ryhmässä. Ryhmän koolla eli lasten lukumäärällä on lapsituntemuksen hankkimisessa ja vuorovaikutuksen syntymisessä väliä. Laadukas pedagogiikka edellyttää... Tämä on suhteellisen vaativa. Laadukas pedagogiikka edellyttää jatkuvuutta ja yhteisyyden rakentamista ryhmässä. Suhdelukuperiaatteellinen tarkastelu synnyttää ja ruokkii mielikuvaa, jossa ryhmän koolla ei ole niin väliä, kun lapsimäärää tarkastellaan suhteutettuna yhteen aikuiseen. Näin hävytetään myös henkilökunnan erilainen koulutuksellinen osaaminen ja sen tarkoituksenmukainen käyttö. Johtuen työvuoroista ryhmä ei jakannu, eikä sen tule jakaantuakaan yhden aikuisen pysyviin pienryhmiin, vaan päiväkodissa toimitaan vaihdellen pienemmissä ja suuremmissa ryhmissä. Kaikilla ryhmän aikuisilla on suhde kaikkiin ryhmän lapsiin. Suhdelukuperustainen ryhmämuodostus yhdistettynä käyttö- ja täyttöastetarkasteluun johtaa helposti suhdeluvulla kikkailuun ja siihen, että ryhmä on jatkuvasti käymistilassa. Lapsiluku on tärkeä, mutta myös ryhmän kokoonpanon pysyvyys on tärkeä. Säännöllinen, päivittäinen lasten osallistuminen toimintaan mahdollistaa lasten välisten suhteiden kehittymisen ja on näin myös lasten vertaissuhteiden näkökulmasta erityisen merkityksellistä. Pysyvä, säännöllisesti kokoontuva lapsiryhmä luo edellytykset myös johdonmukaiseen pedagogisen toiminnan suunnitteluun ja toteuttamiseen. Uusi varhaiskasvatuslaki toi tai palautti suhdelukuperustaisen tarkastelun rinnalle yhdessä toimivien aikuisten määrän rajoittamisen, enintään 3 aikuista, ja näin yhdessä toimivien lasten määrän rajoittamisen. Tiedän kyllä monet porsaanreiät. Nyt hallitus avaa lain tältä osin ennen kuin se on päästy edes toteuttamaan. On myös yllättävää, että suhdeluku nostettaessa ei lainkaan esimerkiksi pohdita lasten ikää. 3-vuotias on taidoiltaan ja ryhmässä toimimisessa on hyvin erilainen verrattuna 5- ja 6-vuotiaaseen. Lasten iän vaikutuksia olisi tarkoitus pohtia myös ryhmän lapsilukua määriteltäessä. Lapsiluvun kasvattaminen ryhmässä on myös yllättävää tilanteessa, jossa pyritään kohti niin sanottua inklusiivista kasvatusta, kohti ryhmiä, jossa kaikenlaiset lapset, myös erityistä tukea tarvitsevat, toimivat yhdessä, ja näin ryhmät muotoutuvat hyvin monilaisiksi. Nyt ei tulisi tehdä yksittäisiä muutoksia, joilla voi olla yhdessä arvaamattomia seurauksia. Pitäisi kyetä erittelemään ja arvioimaan, mitä kaavailut muutokset vaikuttavat kokonaisuudessa lasten hyvinvointiin ja mahdollisuuteen saada laadukasta varhaiskasvatusta. Nyt pitäisi kaikki tarmot kohdistaa varhaiskasvatuslain toisen vaiheen valmisteluun varhaiskasvatuksen laadun takaamiseksi, jotta sen myötä vältytään kalliilta korjaavilta toimenpiteiltä tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitoksia Leena.